Meidän bussin omistaja, monitorimiksaaja Vesa Ojala on miettinyt, että millä tavalla bussi voisi muuten kulkea kuin bensalla. Että on niin kuin miettinyt, se on semmoinen kotinero-rakentaja, että mitä aurinkopaneeleja siihen voisi laittaa. On enemmän ja enemmän kierrätystä nyt nykyään festareilla. Musta tuntuu, että ehkä viimeisten vuosien aikana on näkynyt sellaista yritystä kerätä pahvijätettä ja tällaista. Ruisrock on muutenkin sellainen, mikä on hyvin varhaisessa vaiheessa ottanut huomioon ympäristön, koska se on hauras alue. Niin siellä on jouduttu joka vuosi miettimään sitä, että miten alue on toipunut siitä festarista ja että miten ihmiset voi siellä liikkua. Ja se on ollut tavallaan sellainen uran uurtaja. Kyllä ihan päkkäreillekin on tullut, siis on erikseen biojäteastioita ja selkeästi on nyt tuolla luomuviinit ja ihan pikkuasioista siis näkee, koko aika huomioit tulee enempi ja enempi. Simerokissa oli biojätteiden keräys viime vuonna jo ja tällaista näin. Että monet parhaat tapahtumat on sellaisia, jotka vähän syntyy itsekseen jossain yhteisössä ja alkaa vähän laajenemaan. Se on tärkeää ja se pitäisi ottaa huomioon, että kesäfestareilla pitää olla ilmaista vettä ihmisille. Mun mielestä ihan, että festareille liftataan ja käytetään junaa ja näin, et eiköhän se niin kuin, tavallaan kuulu vähän siihen festarielämään sellainen. Mut järki käteen, ei siellä ole kukaan niin kuin, siivoamassa jälkiä, että kyllä pitäisi osata omat roskat huolehtia. Tuu festareille bussilla tai junalla ja älä roskaa.